Nimeni on Salla Mansikkamäki, olen Uniliiton hallituksen puheenjohtaja ja kerron tässä alussa ensin lyhyesti Uniliitosta ja sen toiminnasta. Sen jälkeen meille puhuu nukkumisergonomian asiantuntija, fysioterapeutti Valtteri Nyyssölä päivän teemasta, eli unta ja palautumista tukevasta nukkumisergonomiasta. Webinaarin sujuvuuden kannalta pyydän, että osallistujat pitäisivät sekä kameransa että mikrofoninsa suljettuina, ja kun esityksen aikana herää kysymyksiä, niin ne voi kirjoittaa sinne chattiin, ja sitten Valtteri pääsee vastaamaan niihin kysymyksiin tämän esityksen päätteeksi. Toinen tieto on se, että tämä webinaari tosiaan myös tallennetaan. Mutta sen pidemmittä puheitta niin lähdetään tutustumaan Uniliittoon. No mikä Uniliitto on? Uniliitto on kattojärjestö Suomessa toimiville uniyhdistyksille, ja meihin kuuluu sekä valtakunnallisia että aluekohtaisia uniyhdistyksiä. Ja nämä meidän yhdistykset ja niiden toiminta kattaa suurimman osan eri unihäiriöistä, eli unettomuuden, uniapnean, levottomat jalatoireyhtymän, vuorokausirytmihäiriöt ja narkolepsian. Ja meidän kaikkein tärkeimpänä tavoitteena tietenkin on tarjota apua, tukea ja tietoa unihäiriöistä kärsiville, ja sen lisäksi tietenkin myös lisätä tietoisuutta näistä unijutuista niin suurelle yleisölle kuin päättäjille. Me järjestämme erilaisia tapahtumia, eli nyt tosiaan tämäkin webinaari on osa tätä vireysviikkoa. Eli vireysviikkoa vietetään aina tälleen maalis-huhtikuun vaihteessa, ja silloin se huomio keskittyy siihen tätä hyvää vireyttä ylläpitäviin tekijöihin, joista uni on tietenkin se keskeisin. Sen lisäksi me järjestämme sitten syksyllä siinä loka-marraskuussa univiikon, ja sen viikon teemana on sitten unihäiriöt ja niiden hyvä hoito. Ja me vietämme myös Unikeon päivää, ja tämä kiva kuva tässä, niin tämä on parin vuoden takaa, kun olimme Unikeon päivänä niin Espan puistossa, ja lavalla oli sitten ohjelmaa. Uniliitto viestii hyvin monen eri kanavan kautta, eli tosiaan meidän kotisivujen lisäksi niin me ollaan myös välitetään tietoa myös somen tärkeimpien kanavien kautta. Ja me julkaistaan vuosittain 4 numeroa Hyvä Uni-uutiset-lehteä, ja siinä tosiaan kerrotaan näistä ajankohtaisista uneen liittyvistä asioista, ja se myös jaetaan kaikille uniyhdistyksien jäsenille, ja samoin sitä lähetetään erilaisille toimijoille, kuten apteekkeihin ja terveysasemiin ja meidän yhteistyökumppaneille. Ja tässä itse asiassa meillä näkyy unihoitaja Susan Pihl, ja hän esittelee tämmöistä Hyvä uni-teemanumeroa, missä sitten on kerrottu kaikista unihäiriöistä ja niiden hoidosta. Me myös koulutamme, eli me koulutamme uniryhmien ohjaajia. Sen lisäksi me järjestämme vuosittain yhdessä Suomen unitutkimusseuran kanssa unilääketieteen päivät alan ammattilaisille. Ja me koulutetaan myös yhdistyksien vertaisohjaajia vertaistuen antamiseen, ja samoin sitten yhdistykset voi saada meidän kautta apua ja tukea siihen omaan toimintaan. Jokaiselle yhdistykselle ja liitolle se edunvalvonta ja vaikuttaminen on tietenkin tärkeitä asioita, ja meillä tietysti nyt niin kuin kärkenä tässä vaikuttamistyössä on se, että nämä unihäiriöistä kärsivät ja nämä palvelut, mitä he tarvitsevat, että niiden saatavuus ja saavutettavuus olisi nykyistä parempi. Yhdistyksillä on valtava määrä kokemustietoa, ja siitä kokemustiedosta on apua hyvin monessa yhteydessä.
Eli jopa ihan niin kuin näissä vertaistapaamisissa se on tärkeä, mutta sen lisäksi meillä on tämmöinen uusi toiminto, eli meillä on tämmöisiä koulutettuja kokemustoimijoita. Ja kokemustoimijat, heitä voi pyytää esimerkiksi oppilaitoksiin kertomaan sen oman tarinansa siitä, että millaista on elää esimerkiksi unettoman elämää. Ja tämä lisää sitä ihmisten tietoisuutta ja ymmärrystä, koska monilla on sitä asiatietoa, mutta sitten se kokemustieto niin kuin syventää sitä ymmärrystä asiasta, ja sitä kautta, kun se ymmärrys lisääntyy, niin se voi myös edesauttaa meidän uniongelmien kanssa painivien niin kuin saamaan hoitoa ja olla mahdollisesti myös vaikuttamassa näihin hoitopolkuihin ja niiden kehittymiseen. No mitä käytännön apua ja tukea meiltä voi saada? Eli yhdistykset järjestää tämmöisiä unitupa-vertaistapaamisia, ja nyt tämän korona-ajan keskellä niin ne on aika paljon ollut sitten etänä tapahtuvia, mutta nyt on jo esimerkiksi käynnistynyt ihan tämmöisiä paikan päällä kasvokkain tapahtuvia vertaistukitapaamisia. Ja oikeastaan kaikki tietää sen, että miten vaikuttava ja tärkeää vertaistuki on, koska silloin kun sä menet siihen vertaistukitapaamiseen, niin ihminen saa siellä sen tunteen, että sä et ole yksin sen asian kanssa, vaan on myös muita, jotka kärsii siitä samasta ongelmasta. Ja sitten, mitä mä tuosta kokemustiedosta sanoin, niin sitäkin kautta voisit saada tietoa esimerkiksi niistä asioista, mikä on sitten omaa itseä siinä sen oman uniongelman kanssa auttanut. Ja tähän vertaistukeen liittyen, niin Helsingin Uniyhdistyksellä on Unikorva-vertaispuhelin, eli jos haluaa vertaisen kanssa jutella, niin he päivystää tiistaisin, ja tiedot siitä puhelimesta ja tarkemmista ajoista niin löytää sit sekä Uniliiton sivuilta että Helsingin Uniyhdistyksen sivuilta. Toinen tärkeä tuen muoto on neuvonta. Eli meillä on tämmöinen unineuvopuhelin, ja siellä päivystää Suomen unihoitajaseuran unihoitaja, eli siellä on ammattilainen vastaamassa niihin kysymyksiin, joita teillä mahdollisesti on näistä uniongelmista. Ja se on ihan tavallisen matkapuhelun hintainen, eli tämä ei kustanna mitään ylimääräistä, että kun sinne soittaa, niin varmasti saa tietoa siitä omasta tai läheisen uniongelmasta ja mahdollisesti voi saada sitten tietoa siitä, että miten sen asian suhteen kannattaa edetä. Kolmas tärkeä käytännön tuen muoto on sitten nämä uniryhmät. Ne on tämmöisiä unettomuudesta kärsiville suunnattuja kurssimuotoisia tapaamisia, ja niitä ohjaa aina meidän kouluttama uniryhmäohjaaja, ja hän on aina terveydenhuollon ammattilainen. Ja nämä ryhmät perustuu siihen käypähoitosuosituksen mukaiseen unettomuuden lääkkeettömään hoitoon. Ja nämä on yleensä ollut tosi vaikuttavia, että yleensä 2/3 sen käyneistä hyötyy siitä ja 1/3 niin on saanut merkittävää apua. Ja kaikki ei tietenkään toimi kaikilla, ja siinäkin tilanteessa sit voi puhua sen ohjaajan kanssa, ja hän varmasti mielellään sit neuvoo, että miten juuri sinun kohdallasi siinä tilanteessa pitäisi toimia. Tässä oikeastaan lyhykäisyydessään se, mitä tässä yhteydessä halusin teille Uniliitosta kertoa. Fyysisesti toimisto sijaitsee Kannelmäessä Helsingissä Sitra-torilla, ja täällä näkyy näitä yhteystietoja, mitä kautta voitte olla meihin yhteyksissä, ja kannattaa tosiaan seurata näitä meidän sosiaalisen median kanavia. Mutta sen pidemmittä puheitta niin päästetään sitten meidän asiantuntija ääneen. Eli ole hyvä, Valtteri, kerro meille nukkumisergonomiasta.
Nyt Valtteri näyttää siltä, että ääni ei kuulu. No niin, nyt varmaan kuuluu. Kyllä. Hyvä. Mahtavaa. Eli tervetuloa kaikki seuraamaan nukkumisergonomia-luentoa. Mä oon tosiaan Valtteri Nyyssälä, olen fysioterapeutti ja koulutettu nukkumisergonomia-asiantuntija. Ja olen tänään kertomassa teille, että miten hyvä nukkumisergonomia vaikuttaa uneen ja palautumiseen ja mitä uutta tutkimusta tähän liittyen on löydetty. Kiva, kun olette kaikki seuraamassa. Ja kiitoksia Salla hyvästä alustuksesta. Yes. Eli tässä näkyy nyt tämä esityksen sisältö. Eli tässä käsitellään ensimmäisenä, että mitä se nukkumisergonomia on. Sehän meidän pitää eka määritellä. Ja tämän jälkeen puhun vähän, että miten hyvä nukkumisergonomia, mitä positiivisia vaikutuksia sillä on, ja vastaavasti, miten se huono nukkumisergonomia vaikuttaa negatiivisesti palautumiseen ja unenlaatuun. Puhun myös vähän paineen vähenemisestä, kun olen tempurin edustaja, mitä ratkaisuja tempur tuo parempaan uneen ja palautumiseen. Ja puhutaan myös vähän makuuhuoneen lämpötilasäädöistä, mikä lämpötila olisi ihanteellinen sen hyvän unen saantiin. Joo. Eli mitä se nukkumisergonomia on? Tämähän on aika uusi käsite, ja jos se pitäisi jotenkin määritellä, niin se on fyysisen nukkumisympäristön kehittämistä ihmiselle sopivaksi. Eli luodaan edellytykset hyvälle unelle. Tähän liittyy se, että makuuhuone on rauhallinen, siellä on sopiva lämpötila, sitten se sänky ja patja, mikä siellä on, niin se olisi sulle sopiva, yksilöllisesti valittu. Niin tällä me saadaan tosi hyvää tulosta siinä nukkumisessa. Ja tämähän on ratkaisevan tärkeä asia. Eli jos tämä nukkumisergonomia on sulla kunnossa, niin se näkyy hyvänä unenlaatuna, palautumisena, ja se voi ennaltaehkäistä näitä tuki- ja liikuntaelinsairauksia sekä muita terveydellisiä ongelmia. Me tiedetään, miten paljon hyvä uni vaikuttaa monella tavalla hyvinvointiin. Tämä on mielenkiintoinen. Tässä voi katsoa näitä väittämiä, mitä tässä on. Ja voi miettiä siellä kotonaan, että kuinka moni näistä osuu omalle kohdalle. Väitän, että aika monella joku kohta tästä listasta kolahtaa. Ja se on ihan totta, että mitä useampi asia tässä listassa oikeastaan, mihin voi samaistua, niin sitä epätodennäköisempää on, että sä saat riittävän laadukasta unta yön aikana. Eli huono nukkumisergonomia, se aiheuttaa selän niskanauke-alueen jäykkyyttä, kiputiloja, ja se voi herättää yöllä ja aiheuttaa semmoista levotonta, katkeilevaa unta. Sitten voi myös olla, että patja ja tyyny on semmoinen hiostava, tuntuu liian kuumilta. Ja vastaavasti myös sen toisen, jos siinä vieressä nukkuu joku, niin sen puolison liikkuminen voi häiritä omaa unta. No, joskus voi olla vähän vaikea hahmottaa, että milloin se kipu liittyy siihen nukkuma-asentoon. No ensinnäkin tässä on aika hyvin rajatusti tuotu näitä esiin, että jos huomaat näitä asioita nukkuessa, että sulla on vaikea nukahtaa, sä heräät työllä, heräilet useamman kerran, sitten sulla on vaikea nukahtaa uusiksi. Sitten jos on semmoista käden ylärajan puutumista, pistelyä, tunnottomuutta,
tai raajan ja selän jäykkyyttä aamusi, niin todennäköinen syy on siinä, että se nukkuma-asento, siihen kannattaisi kiinnittää huomiota ja lähteä selvittämään siihen liittyviä ratkaisuja. Mutta sitten jos aamu on ihan oireeton ja kiput ilmenee sitten ehkä päiväsaikaan tai jossain muissa tilanteissa, niin todennäköisesti se ei silloin liity nukkumisergonomiaan. Puhutaan ensin tuosta niskakivusta ja tyynyn merkityksestä kaularangan asennolla. Eli useissa tutkimuksissa on osoitettu, että jo 3 minuutin venytys aiheuttaa oireettomilla aikuisilla niskakivun. Tämä on yllättävän lyhyt aika, mitä siinä venytyksessä tarvitsee olla. Ja voidaan nyt vähän havainnollistaa tätä sillä lailla, että jokainen voi siellä itse kokeilla lähteä kiertämään päätä oikealle. Eli kiertää päätä oikealle ja pitää sitä päätä kiertyneessä asennossa. Pidetään vaan vielä hetken aikaa. Alkaa tuntua vähän epämiellyttävältä ja nyt voi oikaista pää. Väitän, että aika monella jo tuossa ajassa alkoi tuntua vähän semmoista epämiellyttävää venytystä, jumia siellä niskan alueella. Ja tämähän se asento on, kun sä nukut vatsallaan vääränlaisella tyynyllä. Sun kaularangassa on voimakas kierto ja venytys. Et tuossa oltiin äsken noin 15 sekuntia, ja siinä ajassa jo tuli tällainen jumi ja kiputila alkoi kehittyä. Eli tyyny on tosi tärkeä. Ja se, että me tuetaan nukkumisasento semmoiseen asentoon, missä ei tule sitä voimakasta venytystä. Ja aina se venytys ei tarvitse olla noin voimakas tai noin pienikin virheasento riittää. Ja erityisesti jos niskassa on jo jäykkyyttä, kipua ennen nukkumaan menoa, niin pienikin virheasento voi alkaa provosoimaan tuota ongelmaa. Hyvä esimerkki on myös tässä puhutaan viivästyneestä kipureaktiosta. Että ainahan se kipu ei tule heti, vaan se voi tulla vasta useamman tunnin päästä siitä. Hyvä esimerkki on, jos päivällä vaikka lueskelette, menette siihen kotisohvalle, lueskelette siinä vähän kirjaa tai käytätte puhelinta ja nojaatte vähän siihen sohvan käsinojaan, niin ei siinä tarvitse, voi olla, että 15 minuuttia olette siinä ja sitten jatkatte päivän askareita, niin voi olla, että muutaman tunnin päästä huomaatte, että miten mun niska on näin jumissa. Ja harvoin tulee ajatelleeksi, että ai niin, se on viivästynyt kipureaktio siitä päivän aikaisesta sohvalla lepäilystä. Tyynyn valinta nukkumisen kannalta ja ergonomian kannalta tyynyn valinta on tosi tärkeä, koska tyyny linjaa koko nukkumisasento. Jos on epäsopiva tyyny, liian korkea, väärän mallinen, niin se aiheuttaa tosi helposti niskahartiaseudun oireita. Eli tyynyn pitäisi olla sopivan korkunen. Sitten se pitäisi olla valittu yksilöllisesti siihen nukkuma-asentoon, missä enimmäkseen nukut. Eli kylkinukkujalle sopii tietynlainen tyyny. Taas selin ja kyljellään nukkuvalle sopii tietynlainen. Myös vatsallaan nukkuvalle löytyy tietynlainen tyyny, mitä suositellaan. Ja tyynyn olisi hyvä olla myös sellainen, että se vähentää painetta. Silloin siinä on miellyttävä olla, se tukee ja linjaa vartalon oikeanlaiseen asentoon.
Harvoin tulee ajatelleeksi, että jos nukkuessa tai päiväunien jälkeen alaselkä alkaa kipeytyä, että syynä sille voi olla liian korkea tyyny. Eli liian korkea tyyny, koska selkäranka on yksi pitkä kokonaisuus, niin tässä kuvassa näkyy hyvin henkilöllä liian korkea tyyny, niin se kipupiste kohdistuu tuonne alaselkään tässä tapauksessa. Millainen patjan pitäisi olla ja tyyny? Tuossa ylimmänä olevassa kuvassa näkyy nyt hyvin oikealla tavalla tukea antava ja joustava patja. Eli patjan olisi hyvä muotoutua ja antaa oikeanlaista tukea. Tuossa ylimmässä kuvassa nyt olkapää uppoo patjaan jonkin verran samaten lantioalue, jolloin selän asento jää kyljellään tosi suora. Vastaavasti sitten, jos keskimmäisessä kuvassa on liian kova patja, tällöin olkapää eikä lantio pääse uppoamaan siihen patjaan, kun se on niin kova. Ja se aiheuttaa ikävää tuntemusta selässä, ja se monesti liian kova patja myös pakottaa sut kääntymään vatsalle. Vastaavasti liian pehmeäkään patja ei ole hyvä. Silloin tulee tämmöinen alimmassa kuvassa näkyvä riippumattoefekti. Eli tulee epäluonnollinen tuommoinen notko ja mutka tuohon selkärankaan. Ja tämä pitkittyessään tämä aiheuttaa kipua. Eli meillähän on tähtäimessä semmoinen patja ja ergonominen ratkaisu, missä selkä olisi suorassa. Tässä näkyy nyt hyvin oikealla lailla tukea antava patja. Eli sopivan verran upottaa hartiasta ja lantialinjasta, jolloin jos tuosta vedettäisiin viiva, katsottaisiin missä selkäranka menee, niin se menee tuota vihreää poikittaista viivaa pitkin. Hartialinja on pysty, samaten lantiolinja on pysty. Ja tässä asennossa selän niveliin, fasettiniveliin ei kohdistu painetta. Eli selkä ei kipeydy ja tässä asennossa on hyvä nukkua. Miksi kannattaisi suosia kylkimakuuta? Miksi kyljellään nukkuminen on hyvä? On viimeaikaista tutkimusnäyttöä siitä, että yön aikana aivoselkäydin nestekierto toimii tehokkaimmin kylkiasennossa nukuttaessa. Eli tämä aivoselkäydin nestekierto huuhtelee päivän aikana kertyneitä saasteita ja kuona-aineita aivokerroksista. Ja näytön mukaan kyljellään nukuttaessa tämä aivoselkäydin nestekierto toimii kaikista tehokkaimmin. Kyljellään nukkuessa ja myös silloin, kun selkä on oikealla lailla tuettuna ja suorassa. Ja tämä on merkittävä löydös, koska on myös todettu, että tällä voi olla huono, jos tämä aivoselkäydin nestekierto ei pääse toimiin kunnolla. Sillä voi olla keskeinen rooli Alzheimerin, ALSin ja Parkinson-taudin syntymisessä. Eli myös kansanterveydellisestä näkökulmasta tosi merkittävä juttu. No, sitten joku saattaa miettiä, että kumpi kylki olisi parempi. Onko se parempi nukkua vasemmalla vai oikealla kyljellä? Tästäkin on jonkun verran tutkimusta. On todettu, että vasemmalla kyljellään nukuttaessa närästys- ja refluksioireet voi helpottaa. Fysiologisesta rakenteesta johtuen. Ja myös jos syö raskaasti illalla, niin voi olla helpompi käydä vasemmalle kyljelle nukkumaan. Vastaavasti oikealla kyljellä sydän pääsee toimimaan vapaammin, jolloin on vähän helpompi hengittää. Ja tämä myös rauhoittaa ja tasaa sykettä.
Lisäksi tuo aivoselkäydin nestekierto, mistä äsken puhuin, niin se toimii tehokkaimmin oikealla kyljellä. Tämä on myös kaikille sinne kotiin. Voi kokeilla, kun käytte päiväunille, niin kokeilkaa käydä oikealle kyljelle nukkumaan. Siinä voi olla helpompi nukahtaa. En tiedä, moniko teistä siellä nukkuu vatsallaan. Vatsallaan nukkumisessa on hyvät puolensa, mutta siinä on myös huonoja puolia. Hyviä puolia vatsanukkumisessa on se, että silloin mitkään luiset rakenteet ei pääse painamaan. Ja vatsallaan pystyy nukkumaan myös kovemmalla patjalla. Vastaavasti haasteena on vatsallaan nukkuessa monesti se, mitä kun kokeilitte kiertää päätä voimakkaasti oikealle ja pitää sitä kiertyneessä asennossa, niin tämähän se ongelma on. Eli vatsallaan nukkuessa aina pää on yleensä kiertynyt vasemmalle tai oikealle. Harva pystyy nukkumaan silleen pää suoraan alaspäin. Se käy tukalaksi tosi nopeasti. Toinen haaste, mikä vatsallaan nukkuessa on, jos on liian pehmeä upottava patja. Eli tuossa ylemmässä kuvassa näkyy nyt alaselän notko, lanneselän alue. Eli tässä tapauksessa on kun on pehmeä patja, niin lantio uppoo syvemmälle patjaan ja lanneselän notko korostuu. Siellä alkaa nuo luiset okahaarakkeet, mitä tuo nuoli osoittaa, ne alkaa painautua yhteen ja lähemmäksi toisiaan. Ja tämä voi aiheuttaa alaselän kipua. Eli vatsallaan nukkuvalle lähtökohtaisesti vähän jämäkämpi patja sopii paremmin kuin pehmeä patja. Sitten tulee tämä suomalaisuudessa jo pitkään paukutettu myytti. Eli patjan tulisi olla tosi kova ja jämäkkä. Että semmoinen, mitä jämäkämpi patja, niin sen parempi se on selällä. En tiedä, kuinka moni on tällaista kuullut. Väitän, että aika moni on joskus tätä kuullut sanottavan jossain. Mutta sehän ei pidä täysin paikkaansa. Se pätisi ehkä paremmin, jos selkäranka olisi täysin suora. Mutta tuossa kuvassa on nyt selkäranka kuvattuna sivulta päin. Eli selkärangassahan on tämmöinen loiva S-kirjaimen muoto. Ja patjan tehtävä olisi täyttää nuo tyhjät kohdat, että sinne patjan ja selkärangan väliin ei jää semmoista tukematonta tilaa. Eli jos on ihan kivikova, tosi kova patja, niin sinne jää tyhjää tilaa ja se aiheuttaa kehossa jännitystä ja levottomuutta. Eli aina se kaikista kovin patja ei ole se paras patja selällä, vaan se on tärkeää, että se patja valitaan yksilöllisesti sopivaksi. Tämä on tosi pysäyttävä löydös. Eli uniapnea-oire. Uniapnea on hyvin yleistä ja siitä yli puolet on asentoriippuvaista. Yli puolet. Se on aika iso osa. Eli yli puoleen uniapneasta pystyttäisiin vähän vaikuttaa ja parantaa, kun käännytään selinmakuuasennosta kylkimakuulle. Mutta se ei käy noin vaan. Eli kyljellään nukkuessa korostuu se hyvän patjan ja tyynyn merkitys. Koska esimerkiksi liian kovalla patjalla on tosi vaikea olla kyljellä, koska olkapäätä alkaa särkeä, siinä tulee voimakasta painetta. Ja siinä ei pysty olemaan kovin pitkä aikaa siinä kyljellä. Mutta uniapneassa
oireethan pahenee ja aiheutuu monesti selinmaatossa. Silloin lisääntyy nämä hengityskatkokset ja kuorsaus lisääntyy yleensä myös selinmaatossa. Eli kylkimakuasento vaatii oikeanlaista tukea ja sitten siihen tarvii monesti myös vielä tukityyny, millä se kylkiasento saadaan rauhoitettua. Sitten selinmaatessa monesti ongelmana on se, että on joko liian matala tyyny, jolloin pää lähtee kallistumaan taaksepäin, ja se voi laukaista sen kuorsausefektin, ja vastaavasti myös liian korkea tyyny tukkii hengitysteitä, jolloin kuorsaaminen voi lisääntyä. Tempurilla on esimerkiksi tämmöinen Millennium-tyyny, missä on tuommoinen muotoiltu syvennys takaraivolle. Ja tästä on löydöstä, että tämä voi vähentää kuorsaamista, koska tässä niska tukeutuu semmoiseen asentoon, että hengitystiet on auki ja hengittäminen on vapaampaa. Tässä on aika tyypillinen kuva. Kuinka moni tunnistaa nukkuvansa tällä lailla? Tämä on hyvin tyypillinen asento, eli tuo käsi menee kyljellään nukkuessa semmoisen perinteisen tyynyn alle. Ongelma tässä asennossa on juuri se, että käsi jää tuonne puristuksiin. Ja miksi tällä lailla sitten monesti nukutaan, niin yleisin syy on se, että se tyyny ei anna riittävää tukea. Eli tuolla kädellä haetaan sitä tukea sille päälle. Mutta ongelma tässä on juuri se, että käsi jää puristuksiin, siellä jää hermot puristuksiin, voi aiheuttaa kämmenen pistelyä ja käden puutumista. Eli parempi ratkaisu on hakea sellainen tyyny, missä sun ei enää tarvitse laittaa kättä tyyny alle. Puhutaan vähän myös raskauden aikaisesta nukkumisergonomiasta. Eli raskausaikahan ohjaa luontaisesti nukkumisasentoa kyljelleen, kun vatsa kasvaa. Raskausaikana korostuu erityisesti se oikealla lailla tukea antava patja ja tyyny. Miksi sen merkitys korostuu? Se korostuu, koska raskausaikana hormonitoiminnan muutokset, ne alkaa löysyttää lantioalueen nivelsiteitä. Eli keho alkaa tällä lailla valmistaa kroppaa siihen synnytykseen. Ja kun nämä nivelsiteet löystyy, niin ne altistuu herkemmin venytykselle ja virheasennolle. Eli tällöin erityisesti on hyötyä siitä, että patja ja tyyny tukee oikealla tavalla. Tässä kuvassa on hyvin näytetty myös tuommoinen vartalotyyny, mikä on tosi hyvä lisätuki raskaana olevalle. Auttaa linjaamaan kylkiasentoa ja voi auttaa alaselän kipuihin. Lisäksi moottorisänky tai säätövuode, niin se on tosi hyödyllinen imetysvaiheessa, koska tällä lailla imettäessä saa myös hyvän ergonomisen asennon ja voi jatkaa lepäämistä tai unta, kun nostaa vähän sängyn päätyä. Miksi sitten nukkumisergonomia on niin tärkeää potilaiden kuntoutuksessa? Ja tähän nukkumisergonomiaa ei terveydenhuollossa vielä hirveästi tunneta. Ja tämä on huolestuttavaa siinä mielessä, että iso osa niska, selkä, olkapää, lonkkakipuista johtuu
suoraan siitä huonosta nukkuma-asennosta ja huonosta nukkumisergonomiasta. Eli tämä on hyvä verrata siihen, että kun käy vaikka tekemässä niitä harjoituksia, saa jonkun harjoitusohjelman johonkin, niin harjoitteitahan yleensä tehdään se tunti pari ehkä päivässä. Mutta sitten kaikki kuitenkin nukkuu. Ja jos nukutaan 8 tuntia keskimäärin per yö huonossa asennossa, niin ensinnäkin ne harjoitukset ei ole yhtä tehokkaita silloin, niistä ei saada yhtä hyvää hyötyä, ja voi olla, että oireetkaan ei parane yhtä nopeasti. Eli oikeasti nukkumisergonomiaan kannattaa kiinnittää huomiota. Ja Tempurilla on liikkeessä koulutettuja nukkumisergonomia-asiantuntijoita, jotka auttaa sinua löytää oikeita ratkaisuja ja nukkumaan paremmin. Tempurista puhuinkin hieman tuossa. Eli miten se tempurpatja sitten eroaa tavallisesta patjasta? Ensinnäkään tempurpatja ei ole kimmosa. Eli se ei työnnä sua vasten, samalla lailla kuin jousipatja, vaahtomuovipatja työntää. Koska se ei työnnä, niin verenkierto toimii esteettömän. Voit nukkua pitkään tietyissä asennoissa, ja sulla ei tule tätä puutumisoiretta, mikä monesti pakottaa vaihtaa asento. Vastaavasti tempurpatja antaa myös laajemmalle pinta-alalle tukea. Puhutaan, että tempurpatja antaa jopa yli puolet laajemmalle pinta-alalle tuen, mitä tavallinen vaahtomuovipatja. Tämä on tosi merkittävä ero. Mikä tempur on? Tempurhan on NASAn keksintö. Luotiin alun perin avaruusalusten istuimiin taistelemaan niitä G-voimia vastaan, mitkä syntyy, kun raketti nousee taivaalle. Eli NASAn piti lähteä kehittämään materiaali, joka ehkäisisi sitä paineen syntymistä. Koska mikään markkinoilla oleva ollut pehmuste ei toiminut yhtä hyvin tämmöisissä ääriolosuhteissa. Ja tästä on kehitetty sitten todella hyvä alusta nukkumiselle. Ja Tempur on palkittu NASA Awardissa muun muassa elämän pelastamisesta. Eli Tempur on sairaanhoitotuote, jota käytetään muun muassa painehaavojen ehkäisyssä. Sen takia, että Tempur ei hiosta ja Tempur vähentää painetta. Eli vastaavia palkintoja NASA Awardissa on esimerkiksi GPS. Puhutaan aika kovan luokan keksinnöistä. Tässä näkyy nyt vielä tuosta paineen vähenemisestä. Ylällä on ihan tavallinen patja ja alhaalla on tempurpatja. Eli mitä punaisempi, keltaisempi alue on, niin sitä kovempi paine sinne syntyy. Tässä nyt on 2 sama henkilö tavallisella patjalla ja tempurpatjalla makaa selinmaata. Eli tässä huomaa, että tuonne häntäluun kohdalle tulee tosi kova paine selinmakuun. Samaten pään ja kantapäiden kohdalla. Se painehan pakottaa aina kääntämään ja vaihtaa asentoa. Muuten alkaisi kehittyä painehaava. Ja alalla näkyy tempurpatja. Eli tosi paljon vähemmän semmoista pistemäistä painerasitusta kohdistuu tempurpatjaan, jolloin nukkuminen on rauhallisen. Sitten puhun vielä tästä makuuhuoneen lämpötilasta ja mikä merkitys sillä on. Moni on ehkä huomannut kesän kuumina päivinä erityisesti, että silloin jos makuuhuoneessa on tosi lämmintä ja kuumaa,
niin on tosi levotonta ja vaikeaa saada hyvää unta yön aikana. Eli makuuhuoneen lämpötila, mitä viileämpää tai se viileä hengitysilma jäähdyttää verta ja aivoja, kun me hengitetään viileätä ilmaa. Ja se viileä ilma pistää väsyttää. Eli tällöin, kun hengitysilma on viileätä, niin veri pääsee kulkeutumaan kehossa ympäriinsä. Ja tempurpatjalla on todettu, kun muistatte tämän edellisen dian, niin tuo paineen väheneminen auttaa siinä, että veri kiertää vapaasti. Ja kun pintaverenkierto on nesteetöntä, niin veri myös pääsee vapaammin virtaan ja tällöin pystyy nukkumaan viileämmässä huoneessa. Semmoinen hyvä lämpötila makuuhuoneessa olisi semmoinen 17-19 astetta. Kannattaa kokeilla. Voi 1 asteen per viikko laskea sitä makuuhuoneen lämpötilaa ja katsoa, miten vaikuttaa unenlaatu. Eli kuten sanoin, Tempur-myymälöissä on koulutettuja nukkumisergonomia-asiantuntijoita. Ja meidän missio on auttaa jokaista ihmistä nukkumaan paremmin. Ja kun Tempurilta ostat sänkypaketin, niin sä saat täyden selän tyytyväisyystakuun, mikä on tosi hyvä lisäturva isoa, tärkeää hankintaa tehdessä. Lisäksi meiltä on saatavissa nukkumisergonomian kartoitusoppaita ja tämmöisiä selänhoidon oppaita. Näitä voi kysyä myymälöistä. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Nyt voisi esittää kysymyksiä myös, jos on herännyt kysymyksiä tähän esitykseen liittyen. Hyvä. Kiitos Valtteri tosiaan tästä tosi kattavasta nukkumisergonomia-tietopaketista. Eli mä voisin täältä chatista nyt nostaa näitä kommentteja ja kysymyksiä esille. Eli ensimmäisenä täällä Henrietta kertoo, että hän on laiduttanut toistakymmentä kiloa ja nyt aamuisin selkä on alkanut olemaan jäykkä ja kipeä. Ja hän arvelee sitä, että sänky olisi ilmeisesti käynyt liian kovaksi. Voisiko olla siitä kyse? Joo, hyvä kysymys. Kyllähän kehon paino vaikuttaa myös siihen, että esimerkiksi juuri kun on jos on paljon enemmän painoa, niin silloin patjaa myös uppoaa syvemmällä. Ja jos tämmöinen 20 kiloa painon muutos, niin se on sen verran merkittävä muutos kuitenkin siinä, että miten se vartalo uppoo siihen patjaan. Niin tämä voi hyvinkin olla yksi selittävä syy siinä, miksi selkä kipeytyy. Mutta aina kannattaa tulla meidän myymälään käymään, keskustella asiasta. Sitä voidaan siellä kartoittaa, se ei sido mihinkään. Ja siellä löytyy asiantuntijoita, jotka auttaa juuri tällaisissa kysymyksissä. Mutta hyvä kysymys. Ja Johannalta on toinen kysymys, ja hän kertoo, että varmasti on hankala nukkua pää alaviistossa, mutta läheiseni nukkuu 10 tyynyn kanssa lähes istuma-asennossa. Onko tällainen istumanukkuminen hyvästä? Joo. Eli istumanukkuminenhan on vähän haastavaa, koska istuen nukkuessa periaatteessa aivoselkäydin nestekierto vähän voi häiriintyä. Ja monesti sitten, kun lähdetään rakentamaan monesta 10 tyynystä tällaista hyvää asentoa semmoiseen puoliistuvaan nukkumiseen, niin se on tosi haastavaa. Lähtökohtaisesti paremman ergonomian saa esimerkiksi moottorisängyllä.
Mutta tässä on just ehkä haasteena, että jos on monta tyynyä, useita kymmeniä, joista se rakentaa, niin helposti ne tyynyt siellä lähtee vähän liikkuu. Ja heti sitten se asento voi aika nopeastikin käydä aika huonoksi. Niin periaatteessahan puoliistuvassa asennossa, kyljellään nukkuminen siinä on tosi käytännössä mahdotonta. Ja tässä hyvin todettiin tuossa esityksessä, että se kyljellään nukkuminen on yksi suositelluimpia asentoja. Et se on sitten käytännössä nukuttava vähän niin kuin selin makuulla. Mutta joo, hyvä kysymys. Hyvä. Täällä oli yksi toive, että jos kuulijat saisivat myös nähdä sinun kasvosi, eli laitoin tuonne pyynnön siitä kameran avaamisesta. Joo, koitetaan saada se tästä. Ja ei vaan. No niin. Täällä Sirkku sitten on kommentoinut, että vartalotyyny on hyvä tukemaan myös muiden kuin raskaana olevien nukkuma-asentoa. Ja seuraava kysymys on sitten Sivosen Tuijalta. Eli miten suuri osa hyvästä nukkumisergonomiasta tulee patjasta ja miten suuri osa tyynystä? Joo, hyvä kysymys. Sanotaan, että jopa puolet nukkumisergonomiasta tulee siitä, että on oikeanlainen tyyny. Eli esityksessäkin aika paljon tyynystä puhuin. Ja en oikeastaan suotta, koska tyyny linjaa koko lopun vartalon asennon hyvin pitkälti. Eli jos pitäisi sanoa joku suhdeluku, niin se on suunnilleen puolet tulee jo siitä oikeanlaista tyynystä. Ja totta kai sitten patja, oikealla lailla sen tyynyn kanssa valittu patja on toiset puolet. Eli molemmat on tosi tärkeitä. Ja paras lopputulos saadaan aina, kun ne valitaan samalla. Täällä on Marianne nyt nukkumaan menoajasta esittänyt kysymyksen, eli onko jotain suosituksia, että miten saa takaisin hyvän unirytmin, jos muutama yö melkein kokonaan valvomiseen? Joo. Hyvä tapa saada nukkumisrytmistä kiinni on se, että alkaa heräämään aina tiettyyn aikaan. Eli vaikka olisi vähän väsynyt, niin yrittää saada sen rytmin sille, että herää aina tiettyyn aikaan. Esimerkiksi 8 aamulla. Koska sitten kun on viikonkin verran herännyt 8 aamulla, niin se alkaa kääntää tätä sirkadiaanirytmiä. Eli toisin sanoen, jos heräät aina 8 aamulla, niin todennäköisesti sinua alkaa siinä 11-12 aikaa illalla aina samoihin aikoihin nukuttaa. Niin lähtisin ehkä siitä, että alkaa herää aina säännöllisesti tiettyä aikaa. Chatissa ei tällä hetkellä näytä olevan kysymyksiä, mutta minua kovasti kiinnostaisi, kun mä tiedän, että teette erittäin paljon myös tutkimusta, niin osaatko heittää vaikka semmoisen valistuneen arvauksen, että kuitenkin aika iso osa suomalaisista saattaa nukkua edelleen jollain Etolan vaahtomuovipatjalla, niin osaatko arvioida, kuinka monella ihmisellä Suomessa sitten nämä nukkumisergonomia-asiat olisi kunnossa? En nyt tarkkaa lukua en tiedä, mutta sen tiedän, että liian pienellä osalla. Aivan. Muistaakseni yli 80% jopa suomalaisista kärsii jonkinasteisesta unihäiriöstä tai univaikeudesta, mikä on ihan liian iso luku. Me haluttaisiin se sinne mahdollisimman pieneksi. Ja nämä on hyviä tapoja päästä lisään tätä tietoa ja tietämystä tästä aiheesta. No niin, chattiin tuli seuraava kysymys, eli Mikko A. kysyy, mistä tietää nukkuuko kyljellään, vatsallaan vai selällään? Hyvä kysymys. Vaikeahan sitä itse on tietää, varsinkin jos yksin nukkuu eikä ole kukaan sitä katsomassa siitä vierestä unen aikana, että missä asennossa sitä nukkuu. Hyviä tapoja on lähteä muuttaa omaa nukkumista. Esimerkiksi sille, että jos haluaa välttää vatsallaan nukkumista, niin voi ihan muutamaksi yöksi teipata
jonkun pienen esineen vatsa-alueelle, esimerkiksi tuohon rintalastan kohdalla, niin siihen kun teippaa jonkun sopivan kokoisen esineen vaikka viikon ajaksi, niin keho oppii välttämään sitä asentoa. Sama pätee myös esimerkiksi kyljellään nukkuessa, jos on joku tämmöinen sairaus, että vaikka vasemmalla kyljellä ei saisi nukkua, niin siihen vasemman olkapään tai lonkan seudulle teippaa pienen esineen, niin keho alkaa noin viikon kuluessa oppii välttämään sitä asentoa. Että tällä lailla voi niin kuin ehdollistaa ja opetella uusia nukkumisasentoja. Ehkä tässä olisi itsellekin oppimisen paikka, kun kerroit näistä nukkumisasennoista, niin itse kyllä ainakin nukahdan aina vatsa-asennossa ja monta kertaa sitä on miettinyt, että ei se kyllä sille kaularangalle ole hyvä, että aina kun se pää on kääntyneenä sinne väärään suuntaan, mutta kyllä ilmeisesti yöllä ne asennot sitten siinä vaihtuu. Kyllä. Tosi hyvä. Ja yhden huomion unenhuoltoon liittyen, mikä on suomalaisilla yksi suuri ongelma. Eli tämä ihana kahvikulttuuri. Eli kahvin puoliintumisaikahan on noin 6-8 tuntia. Eli tässä voidaan miettiä, että jos on tapana juoda vaikka iltapäiväkahvit vielä ennen kuin lähtee töistä, vaikka siinä 3-4 aikaa, sanotaan vaikka 4, ja sitten sanoo, että no illalla mä en juo, niin sit mä nukun hyvin. Niin sehän on sama asia, jos syöt ison mukillisen kahvia 4, niin siitä on vielä puolet sun veressä 10 illalla. Eli se on vähän sama asia, kun sä joisit 9 aikaa illalla puolimukillista kahvia. Mun mielestä toi ottaa hyvin hahmottaa sitä, että koska harva kuitenkaan tulee ajatelleeksi, että 9 aikaa illalla joisi puolta mukia kahvia. Niinpä. Tässä tuli aiheeseen liittyvä kysymys Paulalta. Hän kysyy juuri tästä kofeiinin puoliintumisajasta. Joo, juuri näin. Se vaihtelee yksilöllisesti, mutta yleisimmin se on joku 6-8 tuntia. Ja Marianne Lauronilta tuli sitten kysymys, että voiko nukkumisergonomian asiantuntijalta saada apua, jos asuu ulkomailla, ehkä virtuaalisesti? Kyllä varmasti nykyyhteyksillä ja laitteilla niin pystytään auttamaan myös ulkomaille näissä asioissa. Esimerkiksi just videopuhelulla tai puhelimitse niin kyllä uskon, että onnistuu. Se on vain järjestelykysymys. Selvä. Ja itse haluaisin tässä kysyä, että miten luennoitsijan oma nukkumisergonomia, että nukutko itse hyvin? Nukun hyvin. Sanotaan, että pitäisi mennä vähän aiemmin vielä nukkumaan, koska iltayöstähän ne syvän unen. Iltayöstä saa sitä syvintä unta, ja mikä palauttaa parhaiten, jos nukahtaa ja nukkuu ne, sanotaan siinä 10 ja 12 välillä olisi hyvä olla ja unessa. Mutta sanotaan, että sen mitä nukun, niin nukun kyllä hyvin. Hyvä. Mä itse asiassa kuulin tai luin ehkä joku pari viikkoa sitten, niin että teillä on tullut tämmöinen Neurosonikin kanssa semmoinen yhteistyöpatja, missä nämä 2 tuotetta on sitten yhdistetty, niin oletko itse päässyt kokeilemaan sitä, koska se kuulosti kovin mielenkiintoiselta? Kyllä. Itse asiassa meillä on se myymälässä hyvinkin esillä, ja sitä pääsee ihan vapaasti kokeilemaan myös. Ja suosittelenkin tulemaan. Meillä on se sänkymyymälässä, siinä on erilaisia ohjelmia, ja siinä on tempurpatja, joka toimii sängyn kanssa hyvin. Löytyy esimerkiksi rentoutusohjelmaa, sitten löytyy myös palautusohjelmaa, aktivointiohjelmia ja tehonokoiset ohjelma, mitä on työajallakin tullut kokeiltua pari kertaa. 10 minuutin tehonokoinen siinä iltapäivällä niin auttaa jaksaan kummasta. Aivan. Saattaa tulla koittaan. Se on kyllä tosi mielenkiintoinen ja hyvää näyttöä vaikuttaisi olevan sillä yhdistelmällä.